Posse! Kohta se alkaa ja tätä on odotettu. Positiivista anarkiaa. Se on arvaamatonta. Sä et voi tietää, mitä tapahtuu. Lakko ja herba. Kaikki peli. Joka kerta, vaikka se joskus vähän harmittaiskin. Koko syksyn lauantai-illat on menetetty. Uusi kausi, uudet kujet. Tämä on Posse! Posse alkaa lauantaina 16. syyskuuta Maikkarilla. Ei mitään amatööriä.